Tervetuloa taas mukaan sosiaalilääketieteen pariin. Tämä on meidän sarjan 5. osa. Terve vaan munkin puolesta. Ja tänään meillä on aiheena tosi keskeinen juttu Suomessa toimiville lääkäreille ja oikeastaan kaikille hoitoalalla. Puhutaan siis potilasvakuutuslaista. Joo, just näin. Tämä nykyinen laki vuodelta 2019 on olemassa ihan potilaan turvaksi. Mitä se käytännössä tarkoittaa? No sen ydinajatus on se, että korvataan henkilövahinkoja, joita sattuu terveyden- ja sairaanhoidossa. Okei. Ja tämä on tärkeää. Korvauksen saaminen ei aina, siis ei välttämättä, edellytä, että hoidossa olisi tapahtunut joku virhe. Aivan. Tuo on kyllä olennainen pointti. Korvaus ilman virhettä. Mutta mistä rahat tähän järjestelmään tulee? Miten se pyörii? No, ne rahat kerätään pakollisina potilasvakuutusmaksuina. Eli kaikki terveyden- ja sairaanhoitotoimintaa harjoittavat, niin ne maksaa niitä. Eli se on lakisääteinen velvoite niille toimijoille. Joo, just näin. Ja se vakuutus sitten kattaa ne ylimääräiset ja tarpeelliset kulut ja muut menetykset, mitä siitä vahingosta potilaalle tulee. Eli mitä esimerkiksi? Vaikkapa ylimääräisiä hoitokuluja, tai jos menettää ansioita, tai korvausta kivusta ja särystä. Tällaisia. Selvä. Mutta mikä se kynnys sitten on, että vahinko korvataan, kun sanoit, että ei virhettä aina vaadita? Niin. Useimmiten se arvioidaan sen kautta, että olisiko kokenut terveydenhuollon ammattilainen, siis joku tosi osaava tyyppi, niin olisiko se ei todennäköisesti toiminut samassa tilanteessa toisin. Okei. Ja olisiko se sillä tavalla voinut välttää sen vahingon? Eli verrataan siihen, mitä osaavalta ammattilaiselta voi yleisesti odottaa. Eli ei syytetä ketään yksittäistä, vaan katsotaan sitä yleistä ammattitaitotasoa. Juuri näin. Kyse on objektiivisesta arviosta, ei niinkään moitteesta. Joo, tuo on kiinnostava toi pokeneen ammattilaisen mittapuu. Mitä sitä siitä käytännössä arvioidaan? Onko se aina ihan selkeä juttu? No ei se aina ole helppoa, myönnetään. Siinä potilasvakuutuskeskuksen eli PVK:n asiantuntijoiden rooli on tosi iso. Mm-hmm. Ne katsoo niitä tapauksia lääketieteellisen tiedon ja vakiintuneiden hoitokäytäntöjen valossa. Joskus se raja on selvä, mutta joskus tarvitaan vähän enemmän pohdintaa. Ymmärrän. No hei, käydäänkö läpi niitä tilanteita, missä korvausta voi saada? Että millaisia vahinkotyyppejä tämä laki kattaa? Joo, hyvä idea. Ne voi jakaa karkeasti 7 päätyyppiin. Okei. Ekana on ne hoitovahingot, eli just ne, missä se toiminta on alittanut sen mainitun kokeneen ammattilaisen tason. Selvä. Sitten tokana on infektiovahingot. Eli jos hoitoon liittyy infektio, se voi olla korvattava. Siinä arvioidaan myös sitä, kuinka ennakoitavissa se infektio oli, kuinka vakava se vahinko on ja mikä potilaan muu tilanne on. Ei kaikkia infektioita korvata. Joo, loogista. Mitäs muita? Kolmantena on laitevahingot. Eli jos vika on ollut siinä hoitolaitteessa tai välineessä. Okei. Neljäntenä, nämä on harvinaisempia, hoitohuoneistoon tai laitteistoon liittyvät vahingot. Esimerkiksi jos sairaalassa syttyy tulipalo ja potilas vahingoituu. Onneksi harvinaisia. Joo. Viidentenä voi olla tapaturmavahinko, eli potilaalle sattuu joko tapaturma vaikka tutkimuksen aikana, hoidossa tai sairaankuljetuksessa. Mhm. Kuudentena on sitten tämä vähän erityinen kategoria, kohtuuton vahinko. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa tosi vakavaa ja pysyvää seurausta tai jopa kuolemaa, jota pidetään kohtuuttomana. Siinä punnitaan sitä alkuperäisen sairauden vakavuutta, potilaan muuta terveyttä ja sitä, kuinka yllättävä se vahinko oli. Tässä ei siis välttämättä tarvita mitään virhettä. Ahaa, eli tämä on se tilanne, missä ei tarvita virhettä. Joo, tämä on yksi sellainen selkeä esimerkki. Okei, vieläkö oli joku? Joo, 7 on vielä lääkkeisiin liittyvät vahingot. Eli jos vahinko johtuu virheestä lääkkeen määräämisessä tai toimittamisessa apteekista tai antamisessa potilaalle. Selvä, tuo jaottelu kyllä selkeyttää asiaa. Erityisesti tuo kohtuuton vahinko kuulostaa sellaiselta, missä voi olla aika monimutkaista punnintaa. Kyllä, sitä se voi olla. No mutta mitä sitten tehdään, jos vahinko tapahtuu tai sitä epäillään? Miten potilas
tai omainen lähtee liikkeelle? No ihan ensimmäisenä tietysti pyritään hoitamaan se tilanne ja korjaamaan vahinko heti kun mahdollista. Se on A ja O. Totta kai. Ja sitten on tosi tärkeää kirjata kaikki tarkasti potilaskertomukseen. On myös hyvä käytäntö tehdä erillinen muistio tapahtuneesta. Ja avoin keskustelu potilaan kanssa on ihan ehdottoman tärkeää. Joo. Entä neuvonta? Potilas voi aina olla yhteydessä potilasasiaa vastoivaan. Sieltä saa neuvoja ja apua siihen, miten edetä. Hyvä tietää. Ja se itse korvaushakemus, se tehdään sinne potilasvakuutuskeskukseen PVK:hon. Ja ne tekee sitten puolueettoman päätöksen lain perusteella. Okei. Onko siinä hakemisessa joku aikaraja, kun monestihan nämä asiat voi selvitä vasta myöhemmin? Joo, on. Ja tämä on todella tärkeä muistaa. Korvausta pitää hakea 3 vuoden kuluessa siitä, kun sai tietää siitä vahingosta ja sen yhteydestä hoitoon. 3 vuotta siitä, kun tiesi. Niin, tai siitä, kun olisi pitänyt ymmärtää se yhteys. Mutta sitten on vielä toinen raja. Ehdoton takaraja on 10 vuotta siitä alkuperäisestä tapahtumasta, joka sen vahingon aiheutti. Eli 3 vuotta tietoon saamisesta, mutta maks 10 vuotta tapahtuneesta. Selvä. Nämä on tärkeitä päivämääriä. Joo, ehdottomasti. Ne on ehdottomia ne määräajat. No niin, tässä tuli aika tiivis, mutta tosi valaiseva paketti potilasvakuutuslaista. Sen periaatteiden tunteminen ei ole pelkästään lakijuttu, vaan se on ihan osa sitä ammatillista vastuuta ja potilasturvallisuutta. Aivan niin. Tämä laki suojaa potilasta, mutta sen syvempi ymmärtäminen auttaa meitä kaikkia terveydenhuollossa toimimaan paremmin ja ehkäisemään vahinkoja jo etukäteen. Se on osa laadukasta hoitoa ja sitä turvallisuuskulttuuria. Lopuksi voisi heittää sulle, joka kuuntelet, pienen pohdittavan. Miten tämä tieto potilasturvallisuudesta ja siitä, että vahingosta voi seurata korvausvelvollisuus, miten se vaikuttaa ihan siellä arjessa, päivittäisiin hoitopäätöksiin ja siihen lääkärin tai hoitajan työhön? Lisääkö se tervettä varovaisuutta vai jotain muuta kenties? Olisi tosi kiva kuulla sun ajatuksia ja kokemuksia tästä aiheesta. Jätä ihmeessä kommenttia tämän keskustelun alle. Joo, kiitos mielenkiinnosta tätä tärkeää aihepiiriä kohtaan. Toivotaan kaikille turvallisia ja rauhallisia työpäiviä. Moi moi!